Tulkaa äkkiä, se putoaa. Mikä on homman nimi nyt täällä? Mitä vittua se tekee? Nyt tuut pois sieltä! Ei se osaa kiivetä, hän on prinsessa. Miten se on sitten päässyt ylös? No vittu, jos se harrastaa vaikka ilmailua! Höm! Sinä, valkoinen lihava poika, älä suotta kiipeä! Hoplaa! Höm! Höm! Hoplaa! Höm! Onko täällä joku hätä? Minä jään nyt tänne! Tajuatko se kuinka korkealla tässä ollaan? Sitä paitsi tää on tuo hevosen puu! Ei sillä ole mitään väliä. Hää? Kaikki vaan paska. Mitä vittua, oletko se nyt ihan vitun järkevää ja oikeesti?